No niin, tässä on Jeona nyt tölkissä laageri. Tässä on 4% ja koko on 500 millilitraa. Väri on tuommoinen hyvinkin kirkas, jopa bulkkilaagerihtava. Ja aromi hyvin tommonen peruslaager. Tää on ihan kuin koffia nuuhkis tässä. Ja maku on toki sitä mitä aromi lupaa. Tässä ehkä vähän semmonen kirpeämpi tunnelma ehkä ihan pikkasen, mutta muuten tosi tutuissa merkeissä mennään. Virkistävä iltapäivä juoma näin kesäkuumalla. Mutta ehkä sitten kuitenkin tämmöisen peruskäyttöön se Windhoek menisi paremmin, eli tälle vaan 3/5.